Tuossa se Uno asu P-rapussa, toinen kerros. Koko koti on ryöstetty, vaan ovi on jätetty. Uno on luonnon lapsi, impulsiivinen. Hän on semmoinen originelli, erittäin omaperäinen. Montako palaa minä panen sokeria? Anna 10. Olis kyllä vähän paremmat renssit olla päällä. Musta on seksikäs. Kansalainen Turhapuro lauantaisin 10:30 25. marraskuuta alkaen nimittäin Maikkarilla.